täällä tapahtuu. No fuck Jesus, mitä helvettiä? Hei vittu, toi yks hyppi kaikkia muiden yli. Mitä vittu, onko se saksalainen? Oh. Ah, vittu, se oli väkeä. Jaa, get wrecked! Fuck! Kaks sai kolmatta en. No voi helvetti, nyt jätin nussimaan siihen maahan. Jaa! No voi vittu. Täällähän on raatoja vittu joka vitun paikassa. Aaaaah! Get some! Get some! Jaa! Get it! Aaaaah! Oh, vittu triple kill! Running in the trench line! Vittu minun osui. Juoksen vielä pari metriä! Hyvä! Vittu! Oh, fuck you! Jaa! Get some! Ai, se oli oma. Kuolkaa! Oh, yes! The bots are smarter than actual players, so amazing coding. Vittu, tää kuoleminenkin on niinku hauskaa tässä pelissä. Vielä vaan faceplanttasin tonne. Fuck you! Auta Jeesus, granaattia löytämään. Hova! Jalaka vittu, kyllä se onnistuu. Fuck you! No jaksa vielä. Vittu! Meräsin saa vittu 10 tappoa. Pari niistä oli botteja, mutta puut oli pelaaji. Vittu, kaikki samassa saatanan leijässä. Well done. Well done.